No niin. 2025 tunturirallin viimeinen erikoiskoe olisi jäljellä. Sarriojärvi. 32 kilometriä. Aika raju. Oi, ja keli on haasta. Joo, vähän lunta tiputtelee ja sitä rataa. Auto on suurin piirtein kunnossa vielä tekniikaltaan. Pikkusenhan siinä jotain levikkeitä on vähän karisson matkan varrelle ja Pientä. sitä rataa. Joo, nyt vaan on tavoite, että pääsäs tietä pitkin. Sitten kun tuo lähtee, niin voit mennä. Joo, tietä pitkin ettei nyt ajeta mihinkään. Joo. 11 pätkällä nimittäin yllätti niin rajusti se, että kun se nousee tuohon lumipatjan päällä, niin se menee ihan pulkkana sitten. Oletettavasti kun täällä on niin pitkiä paikkoja, missä ei ole yleisöä, niin aika ohkaisellaan ollaan kahdestaan sitten. Seis. Tää ajaa pitkäksi, että mä näen. Okei. Just näkee, kun oikein kurkkaa tosta. Ääreisnäylä. Joo. 42 ja 40. Tytti, voi mennä. Ottaa puhelimesta aika hyvät häiriöt. Joo. No jopa rupesi nyt tillittämään. Joo. Keneen puhelin se nyt sitten? En tiedä, äsken tuli mulle, kun mä puhelinta tuossa oltiin parkissa, niin tuli, että olet offline-tilassa. Ai joo. Aika erikoinen. Tää on ihan semmonen puhelimen häiriö. Niin on. Kuuluukohan tää videolle? En mä tiedä, eihän se nyt ole mikään kilpailun johtaja soita, että teidät on hylätty. No älä ainakaan vastaa, En mä vastaa. ajetaan tää läpi ja sitten Niin on, mä vastaan sit. Joo, pannaan pois. Niin, ei meille kukaan oo soittanut. Tuotahan videolla kuulunut. Niin. Tai ainakaan kukaan ei kuunnellut sitä silleen. Eihän nyt voi kukaan vittu vastata just pätkää alkamassa mihinkään puhelimeen.
Käykö tuo eskortti nyt paremmin? En mä tiedä. Jos lie. Voi vitsi, niillä on näillä järkkärilläkin pitkä päivä täällä on. On kyllä. Kuitenkin monenko aikaa myökin täällä oltiin ekan kerran. Niin. Eli seuraavilla valo. Joo. Kolkit tsekka. Viisitoista. 10. 250. Nyppy vasen nopea, anteeksi. Nyppy vasen täys ja oikea täys. 100, oikea ujo täys. 50, vasen ujo täys yli. 150, nyppy keskeltä. 80, oikea ujo täys. 200. Ei näe mitään. Risteys oikein tiukka. 80. Nyppy jatkuu vasen ujo täys, kirraa nopeeksi. Pirun pitkä, lopussa alas. 80. Vasen nopee ja oikee ujo täys. 100. Vasen nopee miinus ja oikee nopee. Ja vasen ujo tarkka. 50. Oikee nopee miinus. 50. Oikee nopee jatkuu kapea silta. Tarkka heittää. 200. Oikee nopee yli. Ja vasen ujo täys. Eli oikee nopee yli. Ja vasen ujo täys 100. Nyppy keskeltä. 260. 2 nyppyä keskeltä. 100. Vasen nopee yli. Ja oikee ujo täys, kirraa nopeeks. 60. Vasen nopee ja oikee ujo täys pitkä. Suoraksi 130. Risteys, vasen tiukka ja oikee nopee ahdas. Eli risteys, vasen tiukka ja oikee nopea ahdas. 80. Nyppy jatkuu oikein nopee.
60, risteys vasen K. 160. Oikein nopee ylös. Ja vasen ujo täys. 80. Oikein ujo täys. Ja vasen nopee. 60 nyppy keskeltä. 100. Oikein ujo täys yli. 80. Vasen täys. 80. Nyppy keskeltä. 120. Oikein nopee. Jatkuu oikein nopee. 50. Vasen nopee miinus. 180. Vasen nopee ja oikein nopee. 150. Pitkä nyppy keskeltä. Ja silta keskeltä suoraksi 220. Vasen nopee yli. Suoraksi 420. Vasen täys. 140. Risteys oikein tiukka pienelle. Eli vasen täys 140. Risteys oikein tiukka pienelle. 60. Vasen nopee, kirraa nopee miinus. Ja oikein nopee miinus. 30 vasen eri. Ja oikein nopee. Ja vasen nopee miinus ylös. 60. Oikein nopee miinus. 60. Vasen nopee. 100. Vasen täys. 80. Vasen nopee miinus. 80. Oikein nopee, kirraa nopee miinus. 60. Vasen eri. 80. Oikein nopee ja vasen ujo täys. 50. Vasen ujo täys. 80. Vasen nopee. 80. Oikein nopee miinus. Eli täällä tulee vasen nopee. 80. Oikein nopee miinus. 80. Nyppy jatkuu vasen nopee miinus aukee. 80. Nyppy jatkuu oikein nopee ja vasen ujo täys. 80. Nyppy keskeltä jatkuu vasen ujo täys heittää. 100. Oikein nopee ylös. Varo varo. 200. Oikein ujo täys alas. 50. Alamäki jarru oikein nopee. 30. Vasen ujo täys ja oikein nopee. 60. Oikein nopee ja vasen nopee, kirraa nopee miinus. 60. Vasen ujo täys, kirraa nopee miinus. 60. Oikein nopee pitkä. 50. Oikein nopee.
80. Vasen nopea lopussa yli. 60. Oikee ujo täys ja vasen ujo täys. 100. Vasen ujo täys pitkä. Kirraa nopea miinus. Se voi näe mitä. Menee tuo lasi 100. asuttu. Risteys vasen tiukka. 160. Nyppy jatkuu oikee ujo täys ja 2 nyppyä keskeltä. 50. Nyppy jatkuu oikein nopee. 420. Nyppy keskeltä, heittoja. 100. Nyppy keskeltä. 100. Oikee ujo täys pitkä aukee. Ylös. 420. Onks tää se ujo täys? Joo. 420. Pitkä nyppy keskeltä. 150. Vasen nopee alas rytky. Eli täällä oli nyt joku rytky sitten. Se oli ton vasemman nopeen jälkeen. 350. Vasen nopee miinus. Eli vasen nopee miinus. Jatkuu vasen nopee miinus. Sata. Vasen nopee ylös. 100. Oikee eri. 80. Nyppy keskeltä. 80. Vasen nopee miinus. 50. Vasen nopee ja oikee täys. 80. Oikee eri. Aukee pitkä. 50. Vasen nopee ja oikee ujo täys. 100. Oikee nopee. 70. Vasen ujo täys huomio jatkuu risteys oikee K. Tarkkana, tarkkana. 200. Tässä tulee se rytky sit. Joo. Vasen ujo täys pitkä rytkyjä. 300. Vasen nopee. 80. Oikee nopee miinus. Ja vasen ujo täys. 80. Vasen ujo täys ja oikee ujo täys. Ja vasen nopee miinus alas. Suoraks 80. Oikee nopee. 250. Nyppy jatkuu vasen ujo täys yli. 120. Vasen ujo täys. 140. Vasen nopee ja oikee ujo täys. 100. Oikee ujo täys. 40. Vasen nopee miinus. Kirraa eri, pirun pitkä. 30. Oikee nopee. 30. Vasen nopee miinus. 30.
Oikee ujo täys, kirraa nopeeks. 120 ja urassa vaan. Vasen nopee, jatkuu heti risteys vasen koulu. Silta. 300. Hyppy keskeltä. 50, vasen nopee. 200. Hyppy keskeltä. 250. Hyppy keskeltä. Suoraks 680. Oikee ujo täys pitkä. ...160. Risteys oikee koo ylös pienelle. ...50. Vasen ujo täys yli. 100. Nyppy jatkuu vasen ujo täys, kirraa nopeeks. 100. Nyppy keskeltä. Jatkuu oikee ujo täys pitkä. 50. Nyppy jatkuu oikee ujo täys. 100. Vasen ujo täys jatkuu. Nyppy oikein nopee, tosi tarkka. 100. Vasen nopee, kirraa nopee, miinus alas. 80. Oikee ujo täys. 60. Nyppy keskeltä. 80. Vasen ujo täys. 80. Nyppy jatkuu oikee ujo täys. Tarkka. Ja vasen nopee. 220. Vasen nopee. 50. Oikein nopee miinus yli alas. 140. Vasen nopee miinus. 50. Nyppy jatkuu oikein nopee alas. 100. Vasen nopee ylös. Ja oikein nopee miinus yli. 60. Oikee ujo täys ja vasen ujo täys. 100. Oikein nopee. 30. Vasen nopee ylös. 50. Nyppy jatkuu vasen nopee, kirraa nopee miinus. 30. Nyppy jatkuu vasen ujo täys, heittää. Ja oikein nopee miinus yli. Alas. 60. Nyppy jatkuu oikein nopee miinus. 80. Vasen nopee miinus. Ja oikein eri ylös. Aukee. 50. Nyppy jatkuu oikein nopee. 50. Vasen ujo täys ja oikein ujo täys yli. 100. Vasen nopee yli ja oikein nopee. 80. Nyppy jatkuu vasen nopee. 50. Oikein ujo täys. 70. Nyppy jatkuu oikein nopee. 50. Vasen nopee miinus yli. 80.
Nyppy jatkuu oikein nopea ja vasen nopea. 100. Nyppy jatkuu oikein nopea miinus ja vasen nopea miinus yli. Suoraks 200. Nyppy jatkuu oikein ujo täys ja nyppy keskeltä. 50. Nyppy jatkuu vasen nopea. 100. Vasen eri ja oikein nopea miinus ylös. 60. Nyppy jatkuu vasen ujo täys. Jatkuu vasen nopea alas. 80. Nyppy keskeltä. 180. Nyppy jatkuu oikein nopea miinus. 50. Nyppy jatkuu vasen ujo täys. 150. Oikein nopea hämää. 250. Oikein nopea. 80. 2 nyppyä keskeltä. 60. Vasen nopea miinus tarkka. 80. Nyppy keskeltä 100. Oikein nopea miinus. 160. Vasen nopea ja oikein nopea alas. 180. Vasen ujo täys ja nyppy keskeltä. 80. Nyppy keskeltä. 280. Oikein nopea yli. 80. Vasen nopea heittää ja nyppy keskeltä. 120. Oikein nopea alas. 80. Oikein eri. 100. Vasen eri ja siltä keskeltä tarkka. 150. Nyppy jatkuu vasen ujo täys heittää. Tuleeko se tässä? 50. Nyppy keskeltä. 60. Oikein ujo täys ja 2 nyppyä. 50. Oikein ujo täys ja vasen nopea. 40 maali. Siinä se nyt on. Yes. Kiitos. Voi vitsi. Hyvä. Hienosti vejit viimeisen kyllä. Ai juman kautta. Olosuhteisiin näihin varmaan ihan hyvin. Kyllä. Hoho. Oplaa. Hienosti Matti. Tää oli vielä ihan miehen työ. Nyt oli ihan kuitenkin silleen, että ajettiin. Ajettiin ja varmasti. Kyllä. Hienosti. Huhhuh. Hitsi, hikikarpalot valuu päästä. Toivotaan vielä, että Kaukonen tulee perässä. Se on komea juttu, kun pääsee maahan. Oh. Siihen seis. 20.08. 25. Tosta voit lähteä AT-alueen ulkopuolelle, niin eikä me oteta kypärät pois. Tohon noin vaan. Sen verran jätät, että mä pääsen ulos.